Tämä menupeli tässä on CF-moton C-Force tonninen, eli 1000-kuutioisella V2-moottorilla varustettu monsteri, nelivetonen traktorimönkijä. Ja tällä kertaa olisi tarkoitus videon muodossa selvittää, että kuinka hauskaa tällä laitteella voi pitää. Kevät-talvi meitä täällä hemmottelee. Tällä kertaa olisi uutta mönkijävideo luvassa, eli mä sain koeajoon CF-moton C-Force tonnisen mönkkärin. Tää video on tehty siis yhteistyössä ATV Finlandin eli CF-moton maahantuojan kanssa. Mä yksi päivä testasin tän vekottimen pikkuveljen, eli se oli yksylinterinen 600 kuutioinen traktorimönkijä, ja tällä kertaa on astetta hurjempi peli testissä. Eli tästä mörsäristä löytyy 1000-kuutioinen V2-moottori. Eli siellä on tälleen V-kirjaimen mallisessa muodossa 2 kappaletta sylintereitä. Tehoa tästä pitäisi löytyä 60 kW, eli noin 80 hevosvoimaa. Ja löytyy nelivetoa, löytyy takavetoa, löytyy nelivedon lukot. Eli aika herkku vehje on kyseessä. Ja laite on valmiina jo käynnissä, eli se tarkoittaa sitä, että pidemmittä puhetta voidaan lähteä pitämään hauskaa tällä laitteella. Täältä vaan vaihe päälle tosta H. Täältä löytyy sitten kaasuvipu. Sitä kun väännetään, niin tästä lähtee sitten mönkkäri liikkeelle. Mä sain vinkin, että täällä on tämmönen järven pätkä, missä saa käydä ihan luvan kanssa ajelemassa, niin tänne mä oon tullut nyt täällä sitten vähän pitämään hauskaa ja testaaleen, että miten tää lintassa menee. Ja tää kevät aurinko, kun vielä meitä hemmottelee, niin on aivan viimeisen päälle touhua. Taikomoista perunapeltoa tästä järvestäkin on jo tullut, niin kuin taisi videon introsta huomata, niin mä kävin jo vähän ennakkoonkin tätä suunnittelemassa. Eli kyseessä on siis täysverinen traktorimönkijä, ja tällä voi ihan kirjaimellisesti työnteon lisäksi kyllä viettää vapaa-aikaa. Meinaan onhan tää nyt aika hurjaa. Voimaa on vaikka muille jakaa. Löytyy takaa muun muassa vetokoukku, pystyy kiskoa isompaakin kuormaa. Edestä löytyy vinssi, jos jää jonnekin metikköön jumiin. Tää on rekisteröity tosiaan kahdelle, eli pelkääjän penkki löytyy tästä takaa. Siinä on tukevat kädennojat, eli kaveri mahtuu kans kyytiin. Tässä mallissa on säädettävät iskunvaimentimet, ne löytyy täältä. Vähän ne on jo lumessa, mistähän johtuis. Mä oon tosi innoissani tän ajamisesta, meinaan siis kattokaa nyt tätä vehjettä. Tää on aivan mielettömän upeen näköinen. Kattokaa tätä keulan ilmettä. Ai että mikä vehje. Mä luulen, että jatketaan tän järven tutkimista. Eli lähdetään rantaa pitkin vähän eteenpäin. Tuonne keskelle järveä ei vielä uskalla mennä, mutta kyllä täältä rannastakin varmasti kaikenlaista löytyy. Eli jatketaan matkaa. Kun keli sattuu olemaan näin aurinkoinen ja mahtava, ja sitten on tällainen tykki vielä alla, niin ei tästä voi enää oikeasti päivä paljon paremmaksi muuttua. Mutta nyt lähdetään kuulkaas ajelemaan vähän täällä CF-motolla. Eli avaimen paikka löytyy täältä edestä oikealta, käännetään sitä virrat päälle. Ja sitten täältä vasemmalta löytyy toi tappokatkaisija. Ja sitä kautta saa sitten myös laitteen käynnistettyä. Oikealta löytyy ihan peruskontrollit, sieltä saa takavedon päälle. Sitten saa nelivedon päälle, ja vielä kun kääntää sitä kunnolla ja klikkaa tuota napista, niin saa oikein tonne lukot päälle. Mutta mennään täällä normaali nelivedolla, se on ihan hyvä. Vasemmalta löytyy töötti. Sitten löytyy totta kai hätävilkut, normaalit vilkut, se löytyy tosta. Ja täällä on vielä valokatkaisijat sivussa. Mittaristo on oikein näppärän kokoinen, tällainen pieni, mutta siinä on tarpeeksi tietoa. Näkyy muun muassa kellonaika. Tosta näkyy, että onko siellä neliveto vai takaveto ja onko lukot. Täällä näkyy isolla nopeus. Sitten on polttoaine määrä, se näkyy tossa. Jäytinesteen lämpötila, sen yläpuolella on mittarilukema. Ja se on aika vaivattomat, 13,9. Täältä löytyy vinssille vielä
out ja in, niin sitä saa sitä kautta käytettyä. Eli vinssi löytyy vakiona tuota edestä. Ja vasemmalta löytyy vielä 12 voltin toi tupakan sytytin ja sitten löytyy USB-portti. Nyt mä lopetan tämän teknisemmän hölöttelyn ainakin toistaiseksi, koska annetaan tämän menopelin puhua. Vasemmalta lyödään vaan H eli hoi päälle ja sitten lähdetään vaan. Kyllä tää on niinku aika kuningas olo, kun tällaisella pääsee täällä laskemaan menemään. Eli ajellaan nyt vähän tätä järven rantaa pitkin ja sen jälkeen lähdetään tonne tielle testaamaan vähän, että miten tää siellä kulkee. Kyllähän tää on kotonaan tällaisessa sikailussa ja täälläkin ihan koskematonta jäätä, pitkää luisua vaan. Tää video tästä laitteesta niin on pakko niinku olla vähän tällainen röyhkee. Täällä mennään ihan vaan niinku kahva edellä käytännössä. Meininkiä, sitä täytyy tällaisessa olla ja sitähän tässä onkin. Eli tästä löytyy 1000 kuutioinen V2-moottori. Tehoa se kunnioitettavat 60 kilowattia eli 80 heppaa. Ja jos miettii, että laite painaa semmosen 400-500 kiloa, niin se teholukema on ihan varsin niinku hyvä. Nyt täytyisi vaan etsiä joku kiva reitti, mistä mä pääsisin täältä pois. Niin sit sen jälkeen voitaisiin lähteä vähän tielle ajelemaan. 60 tää kulkee, eli tää on kahdelle rekisteröity 60 traktori. Mahtuu kaveri kyytiin, pääsee vauhdikkaasti kouluun, mutta sujuu myös lumityöt, sun muut hommat aika kätevästi. Takaa löytyy vakiona totta kai vetokoukku. Pystyy peräkärryäkin tarvittaessa kiskomaan. Lintan pyörittely on hauskaa, mutta mä luulen, että sitä on nyt tehty ihan tarpeeksi. Otetaan tästä vikat vedot ja lähdetään kohti asfalttitietä. Testaillaan, miten tää siellä kulkee. Selvisin sieltä järven jäältä tänne ihan kovalle asfalttitielle ja tästä mä lähden kohti Tuusulaa. Tuossa edes menee aika mielenkiintoinen yhdistelmä, eli siinä on trailerin kyydissä moottorikelkka ja sen perässä on tommonen lana, millä saa tehtyä mitä toi on, hiihtolatua. Täytyy vähän venata tässä sopivaa väliä ja sitten lähdetään painamaan. Tosiaan mulla on nyt neliveto päällä, niin tää ampasee aika mukavasti. Tässä on juuri sopivasti 60 nopeusrajoitus. Eli tästä vaan, okei, ensin se lyö totta kai vähän tyhjää, mutta sit kun se saa pitoja, niin se on 60 niinku heti lasissa. Mun kanavalta löytyy video, missä mä testasin tän vähän niinku pikkuveljeen, eli se oli C-Force 625 Touring. Eli se oli, no suoraan sanoen se oli puolet tehottomampi kuin tää. Tehopainosuhde siinä oli kuitenkin kunnossa, eli silloinkin videolla mä sanoin jo, että se on hauska peli, niin kuin se olikin. Et siinäkin oli jo tarpeeksi niin kuin sitä löylyä traktorimönkiäksi. Mut tässä on tuplat tehoja. Se, että kun teho tuplaantuu, niin se hauskuusaste ehkä kolmin tai nelinkertaistuu. Tää nyt ei oo sitten mitään virallista fysiikkaa, mutta näin mä sen koen tän asian, eli tää 1000 kuutioinen V2, niin tässä on jotain meininkiä, siis tässä on sitä meininkiä nimenomaan. Tästä löytyy vakiona muun muassa säädettävä alusta. Ja näin niinku muutenkin tää tuntuu, totta kai ajettavuudeltaan astetta laadukkaammalta kuin se 625. Mun mielestä tän pikkuveli oli jo hyvä mönkiä. Mutta nyt kun tästä löytyy enemmän tehoa, parempi alusta, niin tää paketti on jotenkin aivan täydellinen. Mitä ihmettä, tuolla menee mopo. Silloin ennen vanhaan traktorimönkijät sai tosiaan kulkea vaan 40, niin se oli suoraan sanoen aika mopo vauhti. Mut nyt kun tää saa kulkea 60, niin on aika ihanaa. Nyt mä oon löytänyt tieni sieltä tieltä tänne metsän siimekseen. Eli tällä samalla paikalla kävi viime syksynä testailemassa CF-moton U-Forcea, eli sitä koppimönkijää. Mutta nyt tällä kertaa mä tosiaan pääsen ajelemaan tällä ihan virallisella mönkijällä. Idea ei olisi jäädä täällä minnekään jumiin, mutta toisaalta tässä löytyy ihan hyvin maavaraa sekä kunnolliset renkaat ihan vakionakin, niin ei tällä nyt pitäisi tänne ihan heti jumiin jäädä. Täällä menee uraa, eli täällä on selkeästi käyty aikaisemminkin jo tänä talvena mönkkärillä kruisailemassa. Ja tää on siihen ihan hyvä mesta, täällä löytyy vähän kaikenlaista. Runtua vaan, lähdetään täältä etsimään vähän uraa. Täällä on tosiaan joku käynyt mönkkärillä ajeleen, niin nämä urat on vähän pakkautunut tänne. Niin kuin videot huomaatte, heijaa aika paljon. Mut sen tietää, että täällä on joku käynyt ajamassa, eikä ainakaan silloin ole kukaan jäänyt jumiin tänne. Vinssihän tästä löytyy ja mettä on tänne puita, niin siinä mielessä voi aika huolettomasti kruisailla. En muista kyllä yhtään, että mihin suuntaan täällä kannatti ajella. No, kyllähän se kohta selviää, että mihin tää johtaa. Toivottavasti täällä vaan ei ole sitä yhtä ylämäkeä, mitä mä muistelisin. Tällä hetkellä ei ole mitään lukkoja tai mitään päällä, pelkästään
normaali neliveto. Se menee täällä kyllä ihan hienosti. No mennään se sitten tänne. Toi on vähän ahtaan näköinen väli. Niin täällä oli tää paikka. Tää on vähän nihkeä. Sitten tässä pakkia päälle kokeillaan, että tapahtuuko mitään. Ei tapahdu. Nyt sitten laitetaan kuulkaas lukot tuolta päälle. Testataan vaikuttaako se. Oho, eli heti kun laitto hitaan moodin ja lukot päälle, niin jumi aukes. Pidetään jatkoa ajatellen mielessä. Mä laitan tuota taas ton lukon pois päältä. Sitä nyt ei tässä vaiheessa tarvita. Eli toi mäki on vähän ehkä nihkeä. Onneksi en tästä suunnasta tullut siihen. Olisin jäänyt varmaan jumiin. No en tiedä. Paitsi että täällä kun ei ole ajettu, niin on ihan hyvin tota lunta. Mä olin just sanonut, että venäsi jäädä jumiin, mutta... Ja sitten vaan takaisinpäin. Aletaan pikkuhiljaa raivaamaan tätä niinku tietä eteenpäin. Eli lunta täällä on kyllä ainakin tarpeeksi, mutta kyllä se tästä pikkuhiljaa. Ei parane vaan upottaa sitä kerralla tonne. Päästiin heti taas vähän astetta eteenpäin. Siihen se meinaa sitten. Vapaus koittaa. Nyt ei saa enää pysähtyä sitten. Nyt ei saa vauhti enää lakata. Mä oon meinaan niin hyvää kyytiä jo menossa poispäin täältä. Eli siinä oli hankala vaan se yksi mäki, mihin oli pakkautunut 40-50 senttiä lunta. Mut nyt sitten kun lunta on enää parikymmentä senttiä, niin ei mitään ongelmaa. Eli selvisin metsän siimeksestä. Pois. Onneksi on toi vinssi vakiovarusteena. Siitä oli heti hyötyä. Eli täytyy myöntää ihan rehellisesti. Kyllä siinä pieni epätoivo iski, kun mä lanskin sen mäen alas ja sitten jämähin siihen jumiin ja tajusin, että ei vitsi, tästä ei ole kukaan ajanut. Ja siihen kohtaan on juuri pakkaantunut lunta semmonen 40-50 senttiä. Eli sitä oli siellä oikein kunnolla. Vakiomönkijäksi tämähän on todella korkea, eli paljon korkeampi, mitä se oli se 625, mitä koeajoin. Mutta silti tällaisessakin tulee rajansa jossain kohin vastaan, että jos tää lunta on oikeasti liikaa, niin kyllä tällainenkin alkaa sutimaan. Onneksi tuota löytyy se vinssi vakiovarusteena. Meinaa ilman sitä mä olisin varmaan vieläkin tuolla mettässä, mutta sitten kun se vinssin avulla pääsin sen vaikean 20-30 metriä ylitte, niin sen jälkeen se oli sen kun antoi soittaa vaan. Täytyy se toki tunnustaa, että mä oon itse aika vähän ajellut tällaisilla perinteisillä mönkijöillä, eli siinä mielessä otin aikamoisen haasteen vastaan, että mitäs jos se olisi jumahtanut oikein kunnolla tonne, niin mitä sitten olisi käynyt, mutta mä ajattelin, että no, reitti on sentään tuttu. Ja kun se vinssi löytyy, niin kyllä sieltä selvitään. Tää video oli kieltämättä aika pitkälti vaan hauskanpitoa sekä sikailua, mutta kyllähän se näkee tästä ulkoasustakin, että tällähän voi tehdä vaikka mitä muutakin. Esimerkkinä vakiona löytyy toi vetokoukku. Tällä voi vaikka mökillä polttopuita kiskoa ja eteen saa tottakai lumiauran. Eli varsinkin jos tältä näyttäisi mökin piha, niin kyllä siinä olisi kolatessa vähän hommia, mutta tällaisen monsterin kun siihen ottaa avuksi, niin kyllä lentää lumet aika äkkiä jorpakkoon. Videon alapuolelta löytyy siis linkki ATV Finlandin eli CF-moton maahantuen sivulle. Sieltä löydätte tästä kyseisestä laitteesta lisätietoa, eli videon alapuolelta löytyy linkki. Käykää klikkailemassa, jos lisätiedot kiinnostaa. Aurinko alkaa kovaa kyytiä laskemaan tonne horisontin taakse, ja sehän tarkoittaa sitä, että mun täytyy valitettavasti käydä palauttamassa tää mönkiä. Todella hauskaa on ollut, ja ajelisin kyllä mielelläänkin, mutta nyt tulee aikarajat vastaan. Jos haluatte nähdä tästä vehkeestä lisää videoita, niin kertokaa ihmeessä mielipiteenne alakerran kommenttiosiossa. Mä ainakin itse tykkäsin tehdä tämän pätkän. Meinaan. Ei ole mönkkärivideoita mun kanavalla ihan liikaa. Mutta tää video olisi tältä erää tässä, eli CF-moto sekä Juhisäisen kiittää ja kuittaa. Palataan taas jokin päivä uuden videon merkeissä asiaan. Kiitti hei!